minimenin tai minimalistinen menin, semmoiseksi taisin ristiä tämän aikoinaan, kun Puhkulle tuolta Consumer Electronics Showsta lähetteli video tällaisesta vähän Segwayn oloisesta laitteesta, mutta niin, paljon pienempi ja toivottavasti myös helppo. Ei se Segwaykään vaikea käyttänyt, mutta tää on tämmönen paljon kompaktimpi ratkaisu. Mitähän tää painaisi? Parikymmentä kiloa, olisiko? Ei ihan niin paljon. Muistaakseni 10 se itse laite. Joo. Ja tästä range pitäisi olla, oliko peräti 20 kilometriä pitäisi päästä ajamaan? Joo, ainakin teoriassa. Teoriassa, joo. Smart Balance Wheel. Katsotaan minkälainen töpseli. Eiköhän tää jostain Kiinasta tullut. Hintaluokka oli muistaakseni $400, ehkä vähän alle, mutta sitten siihen niinku 375 euroa kai. no niin, 375 euroa, sitten siihen niin rahdit niin 150 euroa ja tulleja olisiko ollut toinen 150 euroa. Tässä on ilmeisesti jotkut suojaläpiköt tähän puskuriin tai tänne lokasuojien säännöt. Irtonainen ruuvi. Pieni ruuvi. Vararuuvi. Määräiset osa. Joo. En tiedä mistä. Itse asiassa onko tuolta puuttuuko? Joo. Joo, eli laatupeli. No katsotaanko me sen. Katsotaan myöhemmin. Ruuvi on siellä vieressä. Ja näköjään ihan oikeanlainen töpseli. Käyttöohje. Kymmenen kilometriä tunnissa on maksiminopeus. Maksimipaino kuskille 100 kiloa ja vähintään 20 kiloa. Ja tässä tosiaan ohjailu tapahtuu, se on keskeltä täältä näin laakeroitu toi noin, että se jalkojen asennolla sit ohjaillaan. Eli samalla tavalla kuin Segwayssä kallistelemaan itse eteen taaksepäin tulee toi nopeuden sääntö. Sitten alkaa safety instructions. Se skipataan. Kaksipuolista tarraa varmaan näiden nauhojen kiinnitykseen. Ja sitten itse laite. Aika paljon painaa. Niin tuosta ladataan, tuosta menee virrat päälle. Oho. Ja näin. 2 moottoria ja paljon akkua. En tiedä, uskaltaisiko tätä ihan kokeilla. Olisiko se ihan? No, niin. Olisiko pitänyt lukea ohje? Ei. Eka toinen jalka kai ja sitten toinen. Vaatii vähän harjoittelua, sanois. Peruutus. Kääntyminen. Joo, varmaan hiljaa ajaminen on vähän vaikeampaa kuin nopeammin ajaminen. Kääntyy peruuttaminen. Eiköhän se pienellä harjoittelulla rupea sujumaan. Varmaan tää laattojen tää röpelövälikään ei ole ehkä ihan paras